haarukalla murskattu kiwi ja maitorahkaa. Let's go, let's go. Eli tuolta ylhäältä yksi rahka. Mitä tuo tekee tuolla? Sitten meillä on kiwi. Otin kaikista kypsimmän mahdollisen. Noin. Mä en tiedä, noin vois mennä varmaan muuten lämpöisessäkin. Lusikka. Siinä tarvitaan varmaan se haarukka muuten. Haarukka. Ehkä joku millä leikataan se kiinni. Otetaan tosta tommoinen vielä. Noin. Ja ehkä varmaan joku lautas-tyyppinen juttu. Noin. Tänään testivuorossa on maitorahka ja haarukalla murskattu kiivi. Ajattelin, että mulla voi olla vähän tukka vielä sekaisin märkä, koska tulin juuri kuntosalilta. En tiedä riittyykö se nyt mitenkään tähän. Leikataan ensin kiivi kahtia. Mä tykkään, jos mä oon tehnyt, jos ja kun mä oon, niin sit mä teen siihen semmosia pieniä viiltoja tosta noin. Niin se lähtee sieltä kivasti auki. Noin. Hyvä. Sitten rahka auki. Tää on huomattavasti mukavamman oloinen ehdotus kuin eilinen Captain Morgan. Jos sä et ole vielä käynyt kattoo mun eilistä Captain Morgan ehdotusta, niin pistäkää ehdottomasti kokeiluun. Mä puristan tän kiivin. Joku itse asiassa muuten syö nää niinku kuorineen vissiinkin. Täällä TikTokissa. Eiks oo joku tämmönen influencerityyppi vetää kiivin kuorineen? Siis mitä? Mutta minä en nyt sitä tee. Mä vedän. Tän olisi voinut vetää varmaan lusikalla, se olisi tullut kivemmin, mutta se on nyt tuossa. Tää on aina tämmöstä sähläämistä, jos olette jo sen huomanneet aikaisemmin. Eli kiivi murskataan, vedetään haarukalla murskaksi. Se oli jo aika hyvin murskana, mutta anyways. Sitten noi kaikki kiivin roippeet tonne rahkan sekaan. Ai vitsi, mä odotan kyllä tätä itse asiassa ihan. Laitetaan se tonne noin. Rahka ja kiivi sekaisin. Tämä on pakosti hyvä. Tämä on pakosti tosi hyvä. Sieltä mennään. Let's go. Ei tähän voi. Tää on erittäin toimiva. Mitä seuraavaksi?